93 perustanut tämän firman ja tarpeeseen tehdä koodia. On meidän asiakkaita tämmöiset ohjelmistotuotetalot tai sitten yritykset, kenen se oma tuote vaatii rinnalle softatuotetta. Me halutaan tarjota se tekninen puoli sitä softatuotteesta. Tai se, mistä me ollaan Sepiittinä ylpeä ja minä olen ylpeä, että täällä on ihmiset viihtynyt, että meillä on iso joukko täällä kovia ammattilaisia, jotka on ollut yli 20 vuotta meillä töissä. Mun mielestä se kertoo aika paljon tästä tavallaan firmasta ja miten porukka on hitsautunut yhteen. Tehdään vakavamielisesti, eli suhtaudutaan niihin työntekoon kuuluu suhtautua. Ollaan ylpeitä siitä, että moni tuote, mitä mulla on tehty vaikka 20 vuotta sitten, ne on edelleenkin tuolla markkinoilla. No, Sepitin kanssa on ollut kyllä yhteistyötä tosi pitkän ajan ja se kaikki lähti oikeastaan sieltä keikkamyyntiajoista, kun meillä oli ohjelmatoimisto, joka tarvitsi tietokoneohjelma, jolla myytiin kiertueita tänne Lappiin. Semmoinen mutkaton suhtautuminen asioihin ja semmoisen järkipuheen ymmärtäminen ja sitten ennen kaikkea semmoinen luotettavuus ja sitten asenne. Itse asiassa asenne on se, joka ratkaisee. Asenne ratkaisee kaiken. Se on se, missä Sepitti on lunastanut lupauksensa juuri, että oli sitten vaikka lauantai-ilta tai juhannus tai mikä tahansa, niin hätätilanteessa se apu on löytynyt. Siinä se on punnittu se asenne, millä se homma tehdään. Sepitti on ollut meille merkittävä yhteistyökumppani jo lähes 20 vuoden ajan. Sepitin kanssa toimiminen on minun mielestä kumppanuutta sen parhaassa merkityksessä. Sepitti on kehittänyt iLogin tuotteita ja huolehtinut niistä aivan kuin omista tuotteistaan. Sen voisi sanoa, että tämä yhteistyöaikana niin Sepitti on kasvanut meidän mukana ja yhteistyö on pystynyt mukautumaan ja kasvamaan aina tarpeiden mukaisesti.